No niin, tervehdys vaan kaikille. Täällähän sitä oltasi, kuulkaapa, Vätsärin erämaan puolella Rautupilkillä. Ollaan Perttu ja Antin kanssa lähdettiin reissuun tänne muutamaksi päiväksi pilkkitouhuihin. Eilen täällä tultiin tänne alueelle. Tultiin aamusta, Antti haki minut kotua ja käytiin Perttu hakemassa sitten Pudasjärveltä kyytiin ja lähdettiin ajelemaan sitten tänne pohjoista kohti. Ja pieniä mutkia tuli meillä matkaan. Meillä oli tarkoituksena hiihtää eilettäin jo tänne syvälle erämaahan, mutta pieniä viivästyksiä tuli matkan teossa. Meillä nimittäin Inarin pohjoispuolella räjähti peräkärrystä rengas ja piti ruveta touhuamaan varakärryä sitten sieltä, niin meillä muutama tunti meni siinä touhutessa ja oltiin vasta illalla myöhään täällä. Sitten käytiin Sevetin baarista syömässä ja lähdettiin hiihtämään tänne, niin me oltiin vasta 8 aikaa illalla hiihtämässä. Ja alunperäisen suunnitelman mukaan olisi pitänyt tänne niin kuin Kantapääjärvelle, Tuulijärvelle asti hiihellä eilettäin, mutta jäätiin sitten tuohon Solmusjärvelle rantaa yöksi. Ja tänä päivänä pyrittiin vaan äkkiä leiriä, hiihettiin nyt aamusta sitten tänne alueelle ja pystytettiin leiriä, ruvettiin sitten pilkkitouhuihin. Eli tosiaan tarkoituksena tässä olisi muutama päivä pilkkiä ja Harri ja Rautu olisi meillä kohdekaloina. Tämä päivä pilkitään vähän uusia vesiä, mistä ei ole ennen pilkitty mutta jonkunnäköinen paikallistietämys olisi, että näissäkin kaloja pitäisi olla, Rautua, Harria. Ja tästä sitten ja huomispäivä sitten pilkitään mennään Tuulijärville onkimaan. Keli on mitä kaunein, lämmintä on 2 astetta, hanki kantaa kuitenkin hyvin, että Antin kanssa ollaan tunturisuksella, niin tosi hyvä on hiihtää. Ja lämmintä mukavaa, tämmöistä keväistä pilkkimistä, mikäpä sen parempaa. Mutta ei siinä, tervetuloa Öljyyn, katsotaan minkälainen seikkailu tästä saadaan aikaiseksi, että eilen ei paljon kuvailtukaan siinä, kun ei ollut muuta kuin pimeää hiihtäessä. Mutta tänä päivänä ruvetaan sitten kuvailemaan enemmän. Mutta ei siinä, nyt ongitaan ja kohta lähdetään lounaan syöntiin. Leiri meillä oli Pystytaivalijärven pohjoisrannalla ja tällä reissulla majoitteena olikin sitten ihan laavukankaat. Ensimmäinen yö nukutti yhden alla, mutta toiseksi ja kolmanneksi yöksi tehtiinkin sitten tämmöinen 2 laavukankaan rivitalo, jossa olikin sitten hyvin tilaa kokkailla ja viettää aikaa. Tässä on vettä hekkuuten, niin.
Tässä nyt on aamun siirtymän jälkeen pilkittynä useampi tunti. Mutta ei sieltä vain kalaa tule. Peritulla muutama nyky on ollut omien sanojensa mukaan. Mutta varovasta on. Varovasta on kyllä. Tässä nyt on toinen järvi jo kierrossa, että mitä tässä yritellään kalastella. Ja muutama reikä otetaan tästä ja siirrytään sitten tuohon seuraavalle. Jospa sieltä vielä jotain tulisi. Kevät on mukavan pitkälti. Täällä löytyy jo sulaa vettä ja on vähän päläveä, niin saatu leirit aika hyvin sulalle maalle tehtyä. Ja lunta on järvellä vähän, niin oikein mukava on kyllä liikkua. Vielä kun sitä kalaa vähän saatasi. No ei se nyt mikään pakko ole. Pääasia, että täällä ollaan. Mutta ongitaan. Katsotaan jos jotain saadaan ja palaillaan tuonne leiriin sitten. Jätkähän laittoi tähän tahallaan se huono oma. Kun koko päivä oli kierretty tyhjiä reikiä ja kalaa ei oltu saatu, niin päätimme palata leiriin. Perttu alkoi tekemään tulia, minä aloin valmistelemaan ruoanlaittoa ja ruokana tänä iltana olikin naudanpihviä ja valkosipulikermaperunoita. Iipallakin joku.
Reissun 3. päivä olisi nyt käynnissä ja tuossa aamulla pakkailtiin ahkio ja sitten syötiin aamupalat ensin ja siitä sitten jatkettiin hiihtämistä. Leiri siihen jäi samoille paikoille vielä täksipäiväksi, että siinä on hyvä paikka nyt. Siitä on hyvä perusleiri meillä. Tänä päivänä matka jatkuu tänne tunnetuille rautuvesille. Eilispäivänä kierrettiin niitä vähän oudompia paikkoja, niitä lähialueiden järviä ja nyt sitten mennään tuohon Tuulijärville onkimaan. Siinä kun käytiin syömässä Svetin baarissa, niin siinä tuli paikallisia jutustamassa ja sanovat siitä saaneenkin hyvin kalaa sieltä, niin lähdetään sinne sitten. Pikkumatka vielä hiihellään. Ja täällä alkaa jo maisema näyttämään hyvin kotoisalta tämmöiseltä vätsärimaisemalta. Hiihellään, niin päästään vielä pilkkiä liottamaan. Josta vähän paremmin tulisi kalaa tänään enkä eilen. Kohta jättiläisraat. Toisena pilkkipäivänä hiihimmekin Pikkutuulijärvelle, josta oli ennenkin rautuja saatu useampia pilkillä ja virvelillä, joten tiedettiin, että siellä kalaa pitäisi olla. Mutta sielläkin ongittiin useita tunteja ilman minkäännäköistä nykyä, joten palattiin sitten pienemmille vesille etsimään uusia kalapaikkoja. Sehän rupesi ihan vasta tupet. Keli oli aurinkoinen, lämmin, ja kun kalaa ei tullut, niin alkoi pilkkimiseen pikkuhiljaa motivaatio mennä. Vätsäristä löytyy onneksi paljon kiviä mihin kiipeillä, joten lähdimmekin sitten porukalla testailemaan omia kiipeilytaitojamme. Perttu kuitenkin sitkaasti jaksoi pilkkiä ja lopulta hän löytikin sitten ahvenparven ja alkoi kiskomaan komeaa raitapaitaa jäälle useampia kappaleita. Me ei Antin kanssa niin innokkaita oltu pilkkimiseen, joten lähdettiin sitten hiihtelemään lähitienoita ympäri ja laskemaan vähän mäkeä.
Viimeinen ilta meni rauhallisesti tulistellessa ja sitten kömmittiinkin jo nukkumaan. Itse nukuin reissulla pari yötä Ahkiossa, sillä sinne sopii oikein mukavasti makuualusta ja maasto oli sen verran epätasainen, niin Ahkiossa oli sitten tosi hyvä nukkua. Ja viimeisenä aamuna pakattiinkin leiri aamupalan jälkeen ja lähdettiin hiihtelemään samaa jälkiä takaisin. Keli oli hyvä, vaikka lunta satoikin ja suksi luisti todella hyvästi ja päästinkin autolle ihan ennätysvauhtia. Mutta semmoinen oli meidän reissu Sevettijärvelle Vätsärin erämaassa. Kalantulolla ei taas hurjasteltu tälläkään reissulla, mutta mukavaa siellä on aina käydä. Kiitoksia kun katsoit videon. Teekö seuraavaan kertaan.